Moikka! Tällä videolla mä kerron pajunkuoren keräämisestä ja pajunkuoresta saatavasta salisylaatista ja sitten lopussa pajupillin valmistuksesta. Eli pajulajeja on Suomessa noin 30. Ja se pajunkuori sisältää semmoista salisiiniglukosidia, joka oli ennen aspiriinin keksimistä tärkeä kuume- ja reumalääke. Meidän kehon entsyymit hajottaa sitä salisiinia saligeniiniksi, josta taas hapettuen syntyy muun muassa salisyylihappoa. Ja aspiriini on semmoista synteettistä asetyloitua salisyylihappoa, eli sitä sanotaan asetyylisalisyylihapoksi. Luonnon salisylaatteja, joiden siis synteettinen johdannainen tämä asetyylisalisyylihappo, eli tämä aspiriini on luonnossa esimerkiksi pajussa. Ja pajun kuorta onkin perinteisesti käytetty kuumeeseen ja reumaattiseen särkyyn. Vanhimmat todisteet pajun käytöstä on jo tuhansien vuosien takaa aina Egyptistä, sumereilta, assyrialaisilta asti. Ja se pajun käyttö tunnetaan myös kiinalaisessa ja intialaisessa lääketieteessä sekä myös esimerkiksi Amerikan intiaanien keskuudessa. Myös meidän lääketieteen isä Hippokraates on maininnut tämän pajunkuoren kivun lievittäjänä. Eli tätä pajunkuorta on käytetty alentamaan kuumetta ja reumaattisiin vaivoihin. Sitä on käytetty myös päänsärkyyn ja kipujen lievittämiseen. Ulkoisesti pajunkuorta on käytetty muun muassa ihottumiin ja vaikeasti paraneviin haavoihin. Tässä kirjassa Toivo Rautavaaran 1980 julkaistu kirja Miten luonto parantaa, niin tässä sanotaan pajunkuoresta seuraavaa. Pajunkuori on arvokasta rohtoa. Se sisältää salisiiniglukosidia, joka varsinkin ennen aspiriinin keksimistä oli tärkeä kuume- ja reumalääke. Elimistön entsyymit hajottavat osan salisiinista saligeniiniksi, josta hapettuen syntyy salisyylialdehydiä ja salisyylihappoa. Kaikki nämä aineet vuorollaan ovat kuumetta alentavia, nivelreumaa ja vilutautia hoitavia, kipua vähentäviä, vieläpä antiseptisia esimerkiksi rakkotulehduksessa. Keinotekoinen salisyylihappo ja aspiriini voivat muun muassa ärsyttää vatsaa aina mahahaavan syntyyn asti. Tällaisia sivuvaikutuksia ei pajurohdoilla ole. Myös pajujen lehdissä on jonkin verran salisiinia. Ainakin Neuvostoliitossa kerätään pajulajien kuorta keväisin vielä suuret määrät lääketarkoituksiin. Meilläkin kansa on osannut käyttää sekä pajunkuorta kuumesairauksissa että pajunlehtiteetä muun muassa vatsakatarrissa ja reumasairauksissa. Keitettä nuorista pajunversoista on käytetty ulkonaisesti sääriruven hoitoon. Sitten tässä Toivo Rautavaaran toisessa kirjassa, Mihin kasvimme kelpaavat, tämä on 70-luvulta, niin täällä sanotaan myös pajusta. Rohdoksi on ennen käytetty pajulajien lehtiä ja etenkin kuorta, joka on vieläkin farmakopeassa eräissä maissa. Tärkeimpänä vaikuttavana ainesosana on salisiini, josta ruumiissa syntyy saligeniiniä ja tästä salisyylihappoa. Kuoriuutetta on käytetty kuumeen ja reumatismin, päänsäryn ynnä muiden sellaisten lääkkeeksi. Eli tämä pajunkuoresta saatava salisyylihappo ja pajunkuori oli tärkeä rohdos ja lääke historian kuluessa. Kun tätä pajunkuoresta saatavaa salisyylihappoa opittiin valmistamaan synteettisesti, niin se aiheutti tosi paljon semmoista laajaa mahaärsytystä ja sen takia sen käyttö yleistyi vasta kun se salisyylihappo asetyloitiin. Ja silloin syntyi meidän kaikkien tuntema asetyylisalisyylihappo eli aspiriini. Edelleen kuitenkin tämän asetyylisalisyylihapon, eli aspiriinin, yksi huomattava haittavaikutus on mahasuolikanavan ärsytys ja mahahaava. Tämä asetyylisalisyylihappo, eli aspiriini, tämä on hyvä esimerkki synergiasta, eli siitä, miten kaikki vaikuttaa kaikkeen, ja jos me eristetään joku yksi ainesosa jostain kokonaisuudesta, niin se ei koskaan vastaa sitä kokonaisuutta. Eli jos sä käytät yhtä
eristettyä ainesosaa ja vielä synteettisesti valmistettuna, niin silloin sä saat sen halutun vaikutuksen lisäksi myös lukuisia sivuvaikutuksia, joista sitten tämän asetyylisalisyylihapon osalta esimerkiksi, tai salisyylihapon osalta esimerkiksi tämä mahasuolikanavan ärsytys on vain yksi esimerkki. Ja nämä sivuvaikutukset on ihan samanlailla vaikutuksia kuin se varsinainen haluttu vaikutus. Ne ei vaan ole niitä toivottuja vaikutuksia. Jos sä taas käytät pajunkuorta, niin sä et saa näitä sivuvaikutuksia. Ja tämä johtuu kaikella todennäköisyydellä siitä, että pajunkuoressa on myös muita ainesosia, jotka auttaa sen aineenvaihdunnassa, imeytymisessä ja kaikessa muussa, mitä tarvitaan tämän yhden kemikaalin, eli tässä tapauksessa sen salisyylihapon hyödyntämisessä. Mä uskon myös itse, että tämä pajunkuori sisältää sellaista energeettistä informaatiota, värähtelyä, joka puuttuu siitä synteettisesti valmistetusta salisyylihaposta tai asetyylisalisyylihaposta. Eli vaikka mä tässä nyt puhun salisyylihaposta pajunkuoren osalta, niin todennäköisesti se pajunkuori sisältää myös valtavan määrän kaikkia muita ainesosia, joista me vaan tunnetaan ja tiedetään tämän salisyylihapon vaikutus, mutta jotka yhdessä reagoi kokonaisuutena ja antaa sille pajulle juuri ne ominaisuudet, mitä sillä on. Ja kun se koko kokonaisuus on meidän käytössä, niin silloin me vältytään kaikella todennäköisyydellä niiltä haitallisilta vaikutuksilta, joita me kutsutaan sivuvaikutuksiksi. Eli pajunkuorta voi helposti kerätä rohdoksi. Se kuori on lähteiden mukaan parasta kerätä noin 2-4-vuotiaista pajuista keväällä ja alkukesästä, kun se irtoaa hyvin. Eli keväällä toukokuun lopusta kesäkuuhun on täällä Hämeessä ja Pirkanmaalla paras aika pajunkuoren keräämiseen. Ja se pajunkuori irtoaa ihan helposti puukkoa apuna käyttäen silloin, kun se kerätään oikeaan aikaan. Muistathan taas, että pajunkuoren keräämiseen tarvitaan maanomistajan lupa, ja jos käyt kysymässä, niin veikkaan, että kaikella todennäköisyydellä saat luvan. Nyt lähdetään keräämään pajuja ja tekemään pajupilliä. Eli siinä on paju, se on muutaman vuoden vanha. Se on varmaan pari vuotta, kun tuossa näkyy. Kanto, se on vedetty raivauksahalla poikki, eli puukolla lähtee ja kuori lähtee näin helposti siitä irti. Ehkä pari viikkoa, kun spartooni lähtee vielä herkemmin. Tämä oli nyt semmoista, alkaisi olla, että tästä saisi jo pajupilli. Tämä on liukasta, tämä on niin kuin saippuoi tuo, että tästä ei paljon voi tuota kiinnikään pitää, kun lähtee näitä kiskumaan. Mutta se on sillä lailla lähtee pajunkuori. No kun se pajunkuori on kerätty, niin sitten se kuivataan. Pajumma on kuivannut saunan jälkilämmössä, siinä menee päivä, pari. Tai sitten ihan ulkona vanhan lakanan päällä, siinä menee muutamia päiviä kuivalla lämpimällä säällä. Ja yöksi, jos ulkona kuivaa, niin kannattaa siirtää sisään, koska yöksi tulee aina vähän kosteutta. Se pajunkuoren pinta on tosi kosteita heti tuoreeltaan, mutta se rupeaa kuivumaan jo melkein saman tien ja tunnin parin kuluttua se sisäpinta on jo vähän kuivahtanut. Kuoren voi kuivata semmoisina suikaleina tai sen voi pilkkoa heti tuoreeltaan saksilla pieniksi. Säilymisen kannalta on ehkä helpompaa, jos se kuori on pilkottu, niin sen saa purkkeihin hyvin säilöön. Kuoren voi pilkkoa myös vasta kuivattuna, mutta ehkä helpointa se on heti keräämisen jälkeen. Kuoria voi myös jauhaa kuivattuna tehosekottimessa vähän pienemmäksi. Ja mä oon säilyttänyt kuivattua pajua paperipussissa tai lasipurkissa. Mä käytän kuivattua pajunkuorta teeaineena, eli mä keitän siitä rohdosta. Mä joko esiliotan niitä kuivattuja pajunkuoria yön yli, tai sitten mä keitän niitä ihan vaan sellaisenaan vedessä ja teen sitä teetä.
yhteen teeannokseen, yhteen kupilliseen. Mä käytän ehkä teelusikallisen tai joskus jopa ruokalusikallisen sitä pajunkuorta, jos mä haluan siitä vähän vahvempaa. Pajunkuorista, tuoreista tai kuivatuista, voi liottamalla ja keittämällä valmistaa myös esimerkiksi kääreen tai kompressin ja laittaa sen kipeän alueen päälle. Pajunkuoritinktuurassa kuivatut tai tuoreet pajunkuoret uutetaan alkoholiin, eli ne pajunkuoret laitetaan lasipurkkiin ja kaadetaan 40% alkoholia päälle. Sitten se annetaan uuttua pimeässä muutamia viikkoja tai ehkä kuukausiakin ja sitten sen jälkeen siivilöidään ne kuoret pois. Tämän pajunkuoriuutteen niin sen voi pullottaa pieniin pulloihin tai vaikka vanhoihin pipettipulloihin ja sitten käyttää sitä sieltä tarvittaessa. Jos sä katsot tämän videon vasta joskus, kun tämä kesäaika on jo ohi, niin kuorimaraudalla saa myös pajunkuoresta irti sitä kuorta ja sitä voi myös käyttää, mutta ilmeisesti parasta olisi käyttää ihan niitä alkukesän pajunkuoria, mistä se kuori irtoaa lähes itsestään. Ja niitä pajunkuoria kerätessä ja valmistaessa, niin älä unohda vanhaa kunnon pajupilliä. Mä itse olin edellisen kerran valmistanut pajupillin peruskoulun 3. luokalla melkein 40 vuotta sitten. Jos sä oot unohtanut, miten pajupilli valmistetaan, niin tässä muistutus. Tuossa on parempi kohta tuossa, kun on ohjaa. Eli nyt tehdään pajupilli. Katkaisen sen tuosta noin. Nämä tuommoiset kohdat saisi olla siitä pois, eli ihan mahdollisimman ehjää, kun on, tulee paras. Eli siitä tulee se suukappale. Joo, pajupilli voi aloittaa vaikka siitäkin, että veistetään tuo kuori siitä poikki. Noin. Sitten vähän koputellaan. Naputellaan. Katsotaan kuinka kuori lähtee. Ei, lähti. Hyvin lähti. Ei ole ihan vielä paras aika. Sitten tehdään pieni kolo. Noin. Otetaan kuori pois, pannaan se tuohon odottelee. Eli siitä lohkotaan nyt siihen kuoreen tehtyyn loveen asti ja sillä voi säätää äänen korkeutta niinkö? Joo, tällä riippuu vähän kuinka pitkän siitä tekee ja syvän. Ja on sitten semmosia, mitä kannattaa kokeilla, jos alkaa pillin tekijäksi, niin vähän. Eli se etureuna on siinä suora. No se on varmaan vähän makuasia, kuinka on kukin oppinut. Nämä on, isot pojat on mun opettanut tekemään näin. Ja mä tietysti teen niin kuin isot pojat on opettanut. Terävä puukko on tässä hyvä, mutta silloin ei kannata veistää sormeensa. Tai eikä, no niin. Eikä kuono. Niin. Tämä on tähän tämmöinen pieni veistos, mistä menee se ilma, kun puhalletaan sinne pilliin, noin. Näytäpäs sivulta, miltä se nyt näyttää. Joo, noin. Katsotaan, pannaan tää takaisin tää kuori siihen ja kokeillaan, tuleeko siitä ääntä. Joskus on tehty semmosiakin, että tehty tänne sitten niin kuin tavallaan toinen samanlainen, että sitten kun sulkee toisen tai toisen, niin saa erilaiset äänet. Mutta se on sitten sitä taiteilua ja näähän ei kestä sitten kun päivän taikka pari, koska tämä kuori rupeaa kuivuun, menee ryttyyn ja halkeilee, niin nämä ei ole muuta kuin semmoisia yhden päivän leluja. Eli istu alas ja vuole siinä pajunkuoren keräämisen lomassa itsellesi pajupilli tuomaan hyvää mieltä. Heippa!